Kun puhutaan tulevaisuudesta, ei yleensä katsota taakse, aina eteenpäin, katse kohotettuna. Mutta emme koskaan tunnu katsovan alas, vaikka alapuolellamme olevalla on tärkeä rooli tulevan kannalta. Luonnonvaramme ovat kautta historian aina olleet tärkeitä kasvun kannalta. Meille ihmisinä ja yhteiskuntana. Meille ja teollisuuden alallemme. Meidän on nähtävä pinnan alle ja samalla meidän on kuunneltava. Kuunneltava, mitä sanottavaa ihmisillä on maanalaisten aarteiden kaivamisesta.